Moikka moi. Haluaisit sä Eerika kertoa, minkälaista työtä sä teet? Mä olen tutkija, joo, joo, mä olen tutkija, tarkemmin kielen tutkija, työskentelen Helsingin yliopistossa ja teen töitä erityisesti uhanalaisten vähän kuvattujen kielten parissa. Et minun työhön kuuluu kaikenlaisia tutkimushankkeita, tutkimusrahoituksen hakemista ja sitten myös opetan, ohjaan maisterin tutkielmia, väitöskirjoja, että muun muassa tällaisia asioita. Millä tavalla se työ, onko se semmoista, miten sä kuvailisit, tai minkälaisia haasteita sulla esimerkiksi on siinä työssä? No, tämä työ on aivan valtavan antoisaa. Mä on todella niin kuin sydämestäni tykkään tätä tehdä, mutta sitten tämä on samalla niin kuin kognitiivisesti hyvin rasittavaa, että se vaatii runsaasti keskittymistä, pitkäjännitteistä keskittymistä. Ehkä yksi isoja haasteita on se, että tässä täytyy niin kuin usein hoitaa kaikenlaisia juoksevia asioita, jotka vaatii nopeata reagointia, vaikka opiskelijoiden asioita, ja samanaikaisesti niin kuin myös pitkäjännitteisesti keskittyä lukemiseen, kirjoittamiseen, kommunikoida monien kollegojen kanssa, koordinoida laajoja verkostoja. Ja sitten yksi niin kuin erittäin rasittavia puolia tässä työssä on jatkuva rahoituksen hakeminen ja sitten kilpailu sitä rahoituksesta, että mulla ei toistaiseksi ainakaan ole pysyvää virkaa, että mä joudun jatkuvasti hakemaan apurahoja ja sitten sen ja sitten kaiken muun työskentelyn yhteensovittaminen on aika hankalaa ja työlästä välillä. Varmaan moni voi niinku samaistua siihen, että esimerkiksi niinku, miten voi, jatkuuko työsuhde esimerkiksi, määräaikaisia työsuhteitahan on paljon, paljon työelämässä, niin se on varmaan vähän samantyyppinen, mutta sitten sä joudut ikään kuin myymään itsesi joka kerta. Miten se, millä tavalla ne haasteet niin kuin näkyy sun niin kuin elämässäsi, kehossa tai mielessä? No tietysti sillä tavalla päivät vaihtelee, että toisinaan on lyhyempiä, mutta toisinaan on aika pitkiä työpäiviä ja silloin tietysti, jos on niin kuin paljon näitä asioita hoidettavana ja paljon tämmöistä intensiivistä keskittymistä, niin työasiat saattaa pyöriä mielessä vapaa-ajallakin. Sitten joskus niin kuin palautuminen voi olla hankalampaa, joskus vaikuttaa nukkumiseenkin, että moniin tällaisiin juttuihin. Että yksi niin kuin haasteita ehkä minun työssä on, että täällä on niin kuin valtavan omistautunut, mutta sitten joskus myös sen työn ja niin kuin vapaa-ajan ja muun elämän erottaminen saattaa olla vähän haasteellista tässä ja sitten tietysti tämä, että haetaan jatkuvasti rahoitusta ja kilpaillaan siitä, niin se saattaa niin kuin mahdollisesti vaikuttaa myös suhteisiin kollegojen kanssa että kaikki kilpailee samoista rahoista. Meillä on siis minun työpaikalla on aivan todella hyvä ilmapiiri tästä kaikesta huolimatta ja en ole kokenut siinä niin kuin suuria ongelmia, mutta niin kuin tiedostan, että se on tällä alalla voi olla ongelma, että jotkut ihmiset kokee voimakkaasti se vaikuttava esimerkiksi yhteishenkeen ja kommunikointiin ja sitten tätä rahoitusta haetaan usein myös yhdessä ja artikkeleita kirjoitetaan myös yhdessä, niin nämä yhteisprojektit on joskus haastavia, että ihmisten tavat työskennellä, ihmisten tavat kirjoittaa ja ilmaista asioita voi olla tosi erilaisia ja ihmiset voi tehdä asioita aika eri tahtiin. Toiset on organisoituneempia kuin toiset ja toiset taas spontaanimpia ja sitten niiden erilaisten työskentelytapojen yhteensovittaminen ja tällainen niin kuin kommunikointi hyvin erilaisten ihmisten, myös erilaisten kulttuuritaustoista tulevien ihmisten, että minun kollegoina on ihmisiä niin kuin kaikenlaisista taustoista, erilaisista taustoista, ei pelkästään Suomesta, ja se on valtavan suuri rikkaus ja arvostan sitä tosi paljon, mutta sitten tämmöinen erilaisista taustoista tulevien ihmisten kanssa kommunikointi ja vuorovaikutus ja muu on myös tärkeää, ja siinä on, se tuo omat niin kuin, haasteensa tähän työhön. Mites ennen tätä meidän keskustelua, niin mä tiedän, että sä oot kokeillut Access Bars-menetelmää.
Olen kyllä, olen kokeillut, olen käynyt siitä kurssiakin ja tehnyt jonkun verran itse ja sitten sen lisäksi saanut näitä Access Bars-hoitoja. Oliko sulla jotain niin kuin kokemusta tai esimerkkiä, miten sä oot niin kuin huomannut Access Barsin hyödyttävän sua esimerkiksi sun tutkijan työssä? No, mulla on yksi niin kuin erittäin mielenkiintoinen kokemus tästä viime syyskuulta, että viime syyskuussa me oltiin kolmen kansainvälisen kollegan kanssa tekemässä todella isoa tutkimusrahoitushakemusta. Meidän on tarkoitus hakea rahaa tällaiselle projektille, jossa on mukana 4 eri yliopistoa 4 eri maasta. Et minä olisin siinä yhtenä tutkijana mukana ja sitten siinä oli 3 muuta henkilöä. Ja tämä rahoitus, mitä me haettiin, niin se hakemuksen tekeminen oli aivan äärimmäisen monimutkaista. Sen hakemuksen on oltava todella niin kuin yksityiskohtainen verrattuna moniin muihin hakemuksiin, mitä oli aikaisemmin tehnyt, ja siinä tarvittiin aivan erilaisia taitoja kuin mitä aikaisemmissa hakemuksissa, ja tämä hakemus ei ollut yksilöhakemus, vaan sitä haettiin ryhmänä, niin siinä oli tosi tärkeää myös, että tämä ryhmädynamiikka ja kommunikointi sujuu, kun sitä hakemusta tehdään ja kaikki saa kertoa ideoitaan. Ja mä olin tämän hakemuksen kanssa niin kuin todella jumissa, että tuntuu, että mä en saanut niin kuin mitään aikaiseksi. Vaikka aihepiiri, mistä me sitä tehtiin, niin oli erittäin tuttu ja mä oon tehnyt tämän tyyppistä tutkimusta paljon ja niin kuin tunsin sen alan, niin tuntuu, että mä en vaan niin kuin saa mitään aikaan, että ei ole ideoita ja tuntuu, että en osaa, niin kuin osaa kirjoittaa yhtään mitään. Ja en edes niin kuin muistanut kaikkea, mitä oikeastaan tiedän. Ja sitten myös tämä ryhmädynamiikka tuntui hankalalta, että me olemme kaikki eri maissa ja me teimme tätä hakemusta vain etänä Zoomin ja sähköpostin välityksellä. Ja ne Zoom-tapaamiset tuntuu äärimmäisen hankalilta, se ryhmädynamiikka tuntuu haastavalta, että tuntuu, että me en saa niin kuin ideoitani siinä kuuluviin ja se homma ei etene. Ja sitten tässä syyskuussa minä sain sitten yksien messujen yhteydessä tällaisen lyhyehkön Access Bars-hoidon, ehkä vain puolisen tuntia. Minä pyysin erityisesti apua tämän hakemuksen tekemiseen, joka oli siihen saakka edennyt todella huonosti. Niin sitten kun mä olin saanut tämän hoidon, niin ehkä ihan muutamien tuntien sisällä niin tuntui siltä, että minun päässä alkaa ikään kuin tapahtua jotain, että minun mieleen alkaa tulvia hirveästi ajatuksia ja ideoita tähän hakemukseen liittyen. Se tuntuu aika rasittavaltakin niin kuin todella intensiiviseltä, että aivot vaan niin kuin työskentelee valtavilla kierroksilla ja koko ajan tulee ideoita mieleen. Mä jopa nukuin vähän levottomasti sen seuraavan yön, mutta sitten tämän jälkeen niin se kirjoittaminen alkoi sujua. Että mä niin kuin ymmärsin, että mähän tunnen tämän aiheen, nämä on ihan tuttuja asioita. Mä sain ideoita, mitä siihen tekstiin kannattaa laittaa ja miten sitä kannattaa jäsennellä. Ja myös hieman yllättäen niin se haasteelliselta tuntunut ryhmädynamiikka sen meidän tiimin kanssa alkoi tuntua paljon helpommalta. Että minusta tuntuu, että se keskustelu sujuukin ja mä saan ideoitani kerrottua ja toiset oli tyytyväisiä siihen, mitä minä olin saanut kirjoitettua. Ja me saatiin tämä hakemus valmiiksi ja jätettiin se onnistuneesti viime vuoden marraskuun alussa. Eli tässä tämä tekniikka ikään kuin auttoi minua tulemaan tietoiseksi siitä, että minä osaan tämän asian ja myöskin niin kuin rentoutumaan ja olemaan stressaamatta niin paljon siitä hakemuksesta ja siitä ryhmädynamiikasta ja koen, että minun niin kuin työskentely muuttuu organisoidummaksi ja sitten myös tämä kommunikaatio ryhmässä parani. Kiitos. Ihan loistava, mieletön niin kuin kokemus ja tarina ja mikä kaikki onkaan mahdollista niin kuin tämän jälkeen. Mutta mihinkä sä itse, niin kun, jos sulla tulisi joku työkaveri, niin saattaisitko sä suositella hänelle tätä Access Bars-prosessia tai menetelmää? Suosittelisin ilman muuta, että
että minä koen, että tämä on erittäin hyvä menetelmä työstressin lievittämiseen ja just esimerkiksi sellaisissa tilanteissa, mitä meidän ammatissa tulee usein, että se että esimerkiksi se työtehtävä tuntuu jollakin lailla jäsentymättömältä, ei ehkä hahmota sitä, että mitä tässä hankkeessa oikeastaan pitää tehdä. On joku blokki vaikka kirjoittamisen kanssa, että tuntuu, että ei saa asioita aikaan. Ja sitten myös ehkä tällaisen niin kuin ryhmädynamiikan ja työilmapiiri asioissa, että jos niin kuin kommunikointi ihmisten kanssa saattaa tuntua haasteelliselta tai tuntua, ettei pysty oikein ilmaisemaan omia ideoitaan ja tämän tyyppisissä ja miksei myös jonkun niin kuin rankan työputken jälkeen palautumiseen. Kiitos. Ihan mahtavaa. Kiitos kun kerroit kokemuksesta. Joo, kiitos.